Erittäin hyvää päivää teille kaikille siellä ruudun toisella puolella. Mun nimi on, kuten tiedättekin jo, Lord Darkness, ja tässä videossa mä voitan Yö4 ja Yö5. Nyt kun mä kuvaan tätä näin, niin on Halloween. Joten tapahtuukohan jotain ihmeellistä ja miten mä aloitan 99%? Okei, katsotaan. Joo. Kuten viime videossa näitte, niin mähän kuolin. Tässä yössä, niin ehkä voin voittaa nyt tämän yön. Joten, eli mulla on kestänyt kohta 5 päivää vai 6 päivää voittaa tämän ykkönen. Että nyt saattaa vähän venyttää mun. Mut siis yritän voittaa niin kuin kaikki nää pelit. Se ei ole ehkä Halloweenin kunniaksi enää, mutta se on vaan nyt. Se on ihan on. Se olet sinä. Eli 2 liikkeellä, 1 on tuolta, 1 on... Mä nyt koputan puuta valmiiksi. Mulla on hyvä fiilis tästä työstä. Moi. Mä oon kattonut, kun tyypit pelaa tätä. Kyllä mulla on hyvä fiilis tästä. Kyllä mä tuun selviä. Nyt mä yritän olla säästellä enemmän voiman kanssa, koska jos nyt käytän kaikki voimat nyt, niin mulle käy sama niin kuin viime yössä. Voi laittaa klipin. Ja se katos. Keittiössä. Saat siellä hänestä yöllä. Tätä liikkuu. Puhuin säästeliäisyydestä, nyt on 77%. Peti on siellä. Siellä. Ei vielä mitään hätää. Okei, kuusi by the way. Kaikki on hyvin. Ei mennä sanomaan. 6-7 by the way. Ja tuolla. Onko Chica tulossa? Chica on tossa. Freddy on tuolla. Onko siinä ilmeisesti tulossa vielä? Ei ole mitään hätää vielä. Vielä. Kumpi tulee ensin? Kana vai pupu? Kana vai pupu? Kumpi tuolla perseessä eka? No sä oot nyt jäänyt sinne. Oot jäänyt siihen. Sä oot tulossa. Sika on siinä. Sä vähän olet? Kana tulee eka. Kumpi tuli ensin? Kana vai muna? Muna vai kana? Noin. Okei, eli Freddy on tuolla, Chica on siinä, Bonnie on tossa, Fox on tossa, ei mitään hätää. Kuulokkeet tippuu, se on ehkä hätä. Joo, fuck. Ei.
on vähän suspicious. Suspicious. Kolme aamia. Yksikään joka käynyt mun ovella. En kyllä usko tähän. No ja. Mä nyt... Kumpi siinä oven takana on? Vittu. Kana tuli ensin. Kana tuli ensin. Mä tiesin. Heti perään tuli pupu. Luotiks sä? Foxi on tossa vielä. Okei, ei mitään hätää. Älä nyt... Mä en nyt vielä hätäänny. Mä itse asiassa hätäännyn. Mä en tiedä missä Freddy on. Mä en tiedä missä Chica on. Mä voin voittaa. Mä voin vielä voittaa. Uskon itseäsi. Usko itseäsi. Semmoinen se viimeisen luotto itteeni. Missä te olette? Chica, Bonnie. Freddy. Freddy. Vittu. Oh god, mä kuolen. Bonnie. Freddy. Chica. Okei, mä en oo puhunut mitään vaan tässä mietitään. Meillä oli koulussa, kun tämmönen tukariohjelma meillä on, niin me järjestettiin kammokuja koulussa ja ai. Oli parasta, mä pääsin säikäyttelemään mun matikaopettajan. Joo, tossa. Joo, mä säikäyttelin ihmisiä, mä olin siellä töissä periaatteessa, niin mä säikäyttelin ihmisiä kaikki opettajat. Kaveri mielestä oli ihan vitun väärää paikkaa, et se oli silleen, tonne päin on reitti, tässä on verho. Mä olin tässä näissä säikäytys ihmisiä, kun ne menee tonne päin, niin boom, tai niin sit ei helvetti, kun tää kaveri tulee, niin se on tullut sitä mua päin. Se on niinku mennessä ihan väärään suuntaan. Ei saa, joo, oli hauskaa. Pääsin säikäyttelee ihmisiä, se oli kivaa. Missä on Chica? Chica on tuolla. Foxy on tuolla. Bonnie on tuolla. Freddy on tuossa. Okei, se on... Onks mun mitään hätää enää? Se on 5 AM. Et sit hätää on se, että vittu mä en löydä näitä ketään. Mä en... Kaikki tulos muovella. Se on 5 AM. Älä tee nyt sitä samaa paskaa virhettä. Kuuntele vaan askelia. 4A, 4 en osaa puhua. Mä voin siis vielä voittaa tän. Ui saatana! Sitten alustaan. Ei se tullut siinä ovella. Olipa katoin siihen oveen siinä.
Jos se Fonkai soittaa taas, mä muteen se. Joo. Ei soita. Mä sanon mulle nyt se onnen piippaukset. Mä en halua kuolla. Joo. Mulla on jotain hätää, kun Foxi on tulossa jo. Siis äskeisessä yrityksessä sehän yritti vaan tulla jotain 3 jälkeen vasta. Onko Chica paskalla? Chica ei ole paskalla. Chica on tuossa. Bonnie on tuossa. Foxy on tuossa. Freddy on tuossa. Kaikki on vielä hyvin. Pitäis oikeesti olla säästänyt tätä voimakkaan, mutta se on vähän vaikeeta. Joku juoksi painua äsken. Freddy juoksi tonne. Kuulin semmoset tum. Vähän niinku nopeammat askeleet. 1 AM83. Sitten näitte, että mä olin niin lähellä, että... Vaan hiljaa, Lauri. 1 AM, voimaa 21. Kaikki on vielä hyvin. Se 1 AM, ei mitään hätä. Freddy taas liikkui. Freddy meni vessaan, Freddy meni paskaan. Mä vaan puhuttu samaa mitä sä puhut. Minkä takia 4. syö voi olla näin vaikea? Jos tää 4. syö on näin vaikea, niin vittu kuvittele mun 5. syö. Mene vittuun mun ovelta. Oot siinä, sä oot siinä, sä oot siinä, sä oot siinä. Okei, oh god, fuck. Hippiti, fuckiti. Pitäisikö mun ärsyttää tässä jotain naamaa vaan hiljaa? Se on vaan luku. Bonnie. No kuuntele Freddy musiikkia. No vittu. Se on vielä siellä. 62, 2 mä en tiedä onko sitä hyvää juttu. Tykkään katsoa, kun tuosta noita valon, niin tohon tulee se musta juttu, jos se on mun oven takana. Missä on Bonnie? Tuolla. Okei, mulla ei mitään hätää vielä. Joo. Mä oon vaan hiljaa nyt, mä en sano mitään, että mulla on hyvä fiilis tästä työstä, koska mulla ei ole. Mä en osaa pelaa. Toimi nyt saatana. Chica. Bonnie. Freddy. Onko kaikki tässä samassa tilassa, bro? 3 AM. Ahdistus iskee. Moi. Mä en tiedä missä on Bonnie, mä en tiedä missä Freddy on. Chica on tuolla.
Vittu. Chica. Bonnie. Freddy ja Chica? Oh god. Vittu naura vaan. Nyt. Koko perhe saatana ovella. ...38 ja vittu 3 mennään nyt... Mä kyllä tiedän. Tää yö menee päin vittu. Ready. Joo, tiedän, mä olen täällä, mene vittuun. En ole kuuluisuuden henkilö. Missä on mun Freddy Fru? Hei, mitä kaikki on hyvinä? Ahdistus, mä en halua saada sirreitä. Bonnie. No Freddy nyt pysyttäis Chican aika kauan. Joo. Takas sinne saatana. Ahistaa. Ihan vittusti ja mä keskityn ihan saatanasti, mutta ei oo vielä itse asiassa oikeastaan mitään hätää. Paitsi kattoo aikaa, kattoo mun voimaa, niin mulla on kaikki ihan päin vittua. Yhdeksän. Siinä. Hetkinen, Miss Chico. Miss Chico. Siellä. Freddy on siinä. Siellä. God, loppuks tää taas täin? Come on. Come on, please. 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 Yes! Yes. Yes. Come on. Yeah. Oh god, yes. Vika yö. Oh god, nyt tulee hirveät paineet. Mä ymmärrän kaiken mitä nää muuten sanoo. No nyt jo mun oven takana. 12.
Come vika yö. Ei tää pääse mun mielestä vaikeimpaan FNAF-peliin. What the fuck? No Freddy ei oo ainakaan tulossa tänne päiviä, niin se on niinku... Plussaa. Freddy on tossa. Bonnie on tuolla. Toi laulaminen ylösmiestä ei. Okei, joo. Tyypit, tää on ollut kiva reissu teidän kanssa, teidän 4 kanssa. Plus Phone Guy. Tää on ollut kiva vittu. Tää on ollut kiva vittu. Ja tää on ollut kiva matka teidän kanssa. Mut mä en häviä. Mä luotan itseäni 100% ja mä en häviä. Mä voitan tän yön. Mulle tulee hyvä fiilis kun mä voitan tän. Onko Chica paskalla? On. Mulle tulee hyvä fiilis. Mä voitan tän. Koska mä luotan itteeni 100% vittujen kanssa. Vittu, Chica on nyt tulos. Koska Bonnie tulee kaapista tulos. Se on Bonnie ihan fine tulla kaapista tulos. Me kaikki ymmärretään, sä oot homo. Se on ihan ok olla vittu. Niin siis on ihan ok olla homo. Toimi nyt saatana. Chica tulee perseeseen kohta. Foxy. Joo. Mua ei kiinnosta, että missä on Chica tuolla. Siksi se Vampire oli äsken tossa noin, mä haluun olla vittuileva taas. Vittu. Ready. Chica on. Missä on Chica tuolla? Chica täällä. Bonnie, en tiedä. Se on 2 AM. Näin, mä oon tossa totutellut itteni mitä pelataan FNAFia, mä oon hyvä. Sä oot siellä. Missä on Chica? Freddy on tuolla. Foxy. Come on. Sä. Freddy, Foxy, Chica, Bonnie. Ba-da-da-da-da. Missä vitussa Chica on? Tuossa. Bonnie on tuossa. Freddy on tuossa. Foxy ei ole liikkunutkaan vielä tänä yönä, eikä haittaa, ei tarvitse lyö. Vai mitä tyypit? Eihän Foxin tarvitse tulla tänne näin lesillä. Niin se olisi se kiva, että nyt se tulisi se hellä. Nää on nyt erittäin aktiivisia päällä. Mut mä en tykkää siitä, että mä en tiedä mistä. Mun Chica on tuossa. Bonnie on tuossa. Foxy ei liiku. Ei Foxy tarvitse liikkua. Ei. Vittu. Jos sä olet sinä nyt mene vittu.
Mutta ei oo hyvä tää mun on pakko kattoo nyt paljon. Koska mä en halua, että mut kläpätään nyt ikäinen. Mä yritän vetää tänä. First try. Onks free vessaa muka? No se sitten jäi. Ei vessaan ku tonne. Ja ei kiva, koska toi aina meidän Freddy-reikko. Foxy on vasta nyt tulossa. Niin myöhään. Työnni se, mitä en halunnut kuulla, koska mun pitäis päästä. Fuck! Mitä vittua, Foxy? Hui saatana, Foxy. Missä on Freddy? On. Onks mulla hyvä onni? Ei oo hyvä onni, ei oo hyvä onni. Se oli siinä. Hyvästi. Mä haluan katsoa, mua pelottaa. Mä haluan kuunnella. Nyt se kuoli. Nyt tuli kuolema. Mä olin lähellä. Painosanalla olin lähellä. Mut sit piti alkaa katsoa kameroita niinku enemmän. Onnenpiiput. I'm untouchable. Ihan vitu kiva. Nyt ihan rauhassa, Lauri. Sun iso ongelma tällä hetkellä on body, eli keskity enemmän body. Nyt muista katsella siltä vähän ympärillä, okei? Okay? Okei. Moi kuppikakku. Mä syön sut. Toinen kun mä kuulen sit puhelua, niin mun piti... Jaa. Mitä? Mä voin tehdä ittenne puhelu. Miten se menekään? Tidididin. Kliks. Ja Freddy on liikkeellä.
Freddy, Bonnie, Chica. Na. Mitä viinaa? Hyvä, että en katsonut kameraan. Se oli merkein Lord Dorkinsin lappu. 1 AM. Ei, sä oot siellä. Säkät, takka, pukolaka. Boom, chakalaka, pukataka, lunkaka. Freddy liikkuu vessaan varmaan. Ei. Freddy on kateissa. Bonnie on. Freddy on tuolla. Chica on tuolla. Mene pois mun vitun ovelta, vitun narkkari. Chica on tossa näin. Mitä No kuulin täällä joku on. Saa. Chica on tuolla. Mä en tiedä, onks tää hävyttömään tossa puolessa välissä. Joo, mä en tiedä. Voidaanko mukaan kavereista valitti, että tossa mun siinä äskeisessä videossa, tai siis äskeisessä viime videossa ei ollut tarpeeksi editointia, että joo. Mua ei kiinnosta mitä sä sanot. Mun tukka on huonossa ja mä en tykkää siitä. Mä en tykkää. Mun Bonnie on tuolla. Chica on keittiössä. Mä en itse asiassa kattonut Foxia pitkään aikaa, olin kattoo Foxia. Ja ei mitään. Olen häti ja en miti ja ei mitin häti mätiä. Vaikka mulla alkaa olla hätää, koska mulla on. Se on vittu 2 AM ja 45 vai 6. Ei, sä et tuu tänne. Sitten tuli Jodna. Etkö sä kuulina Bonnie Boo? Etkö osaa lukea rivien välistä? Vittu. Mä en halua, että vittu kamera on. Tää on. Missä on Bonnie? Missä olet, Bonnie? Bonnie! Freddy on vessajultti. Eikä nyt Freddy lähtee se vessasta. Ei lähtee. Bonnie. Ja Foxia. Freddy. Mitä vittua? 27 ja 3 AM. Vasta! Ei vitussa! Nyt kyllä joku kusettaa.
tuu mun ovelta. Tää ei... Joo, en mä kyllä tätä yötä voittanut. En kyllä voittanut, hei, come on. Miten mulla on noin vähän... Käytin jo aika paljon. No, teet heti kiinni vielä laittaa. Missä on Bone? Tuolla Bone. 25. Ei vittu! No se mulla on paljon parempi niinku chanssi selviytyy siinä, että mun voima loppuu, kun se, että mä laitan kameran alas, kun mä en pysty sulkemaan ovea. Ja jos mä olisin ottanut kameran nyt käyttöön, niin se olisi ollut siinä. Sun on pitänyt soittaa enemmän, kauemmin! Tää on vaikein yö, okei, come on. Näettekö tämän teipin? Mä kohta teippaan Fredin siihen lavaan kiinni sillä, että se ei pääse pois sieltä. Pitää voittaa tämä. Tai muuten mä olen noobi. Mä jaksaa. Tätä tyhjää. No Freddy. Freddy lähti liikkeelle. Nyt olen hiljaa siinä hetken, koska mulla meni hermoille, että mun sydän nyt on ei pysähtynyt. Ei oo pysähtynyt, siis rauhoittunut nyt. Mä olen rauhoittunut. Pitäis katsoa kameroita enemmän, mutta mä teen nyt tän... Katson kameroita vain silloin, kun tunnen, että se on itse pakko. Foxy, tule kaapista alas. Ihan ok olla homo, mä oon sanonut sulle niin monta kertaa, että se on ihan ok olla homo. Tule vaan nyt sieltä klosetista pois. Freddy leikko. Tuliko se pois? Mä en tiedä missä sä oot. Freddy, Foxy, missä on Bonnie? Missä Bonnie on? Löytyy! Haista! Ei!
No. Kiu, mä en edes laita kameraa alas sinne. Mä en laita. Chica, mä tiedän, että sä oot siinä. Tapa mun tyttö. Siis mulla laittaa kamera alas. Mä en laita kameraa alas, kato. Muuten jos ketä mut tappaa, mut se et oo ainakaan sinä, Chica. Mä voin odottaa tätä koko yön. Mua ei haittaa. Come get me! Freddy tai Chica, se on jompikumpi teistä, joka voi saada mut. Koska mä kuulen Foxin askeleen, niin mä pystyn sulkea oven. Se oli vahinko. Sitten meni hermo, joka... Mä olin tästä näin. Mä tiedän, Chica, että sä oot siellä. Katoin vahingosta kameraa, saatana. Mikä tää nyt on 3. vai 4. yritys? Periaatteessa mitä mä yritin tehdä tossa mä vähän kuuttasin pois, koska oli oikeesti turhaa. Mä yritin cheattaa pelkästään mun läppäimistöllä, että mä CD plussaa painan. Ilman että mä tajusin, mun piti painaa sitä numberpadilla, eli näppäimistön. Niin mä nyt otin näppäimistön käyttöön, ettei näette tässä seuraavassa klipissä, että miten mä kävi, että mä nyt pahoittelen tässä näin, että mä cheattasin, mutta kun meni hermo, että joo. Näin. Näin. Mulla menee hermo, joo. Mulla menee hermo, anteeksi. Oh god. Joo. See you next week, I want to come back. Mutta mä voin vetää nyt nää 6 minuutin, koska mä vedän sen samalla taktiikalla CD ja plus. Joo, eli CD plus. Oi, mä sain 50 senttiä ekstraa. Ulmaa. Joo, mä olen pahan, jos mä cheataan. Mä tiedän, mä oon aika pahis. Custom Night Team. Joo, katsotaan vielä kerran. Ei mä haittaa, voittaa tää uudestaan ja uudestaan. Ei mua tää, että mä voin voittaa tää vaikka niin monta kertaa kun mä haluan. Mulla on cheat code. Näppäimistä. Mä olen huijaa, mistä tää video on varmaan niin pitkä, tää on tunti. Mua ei kiinnosta, mä haluan... Oi että. Kiitos. Date 1. Nyt mennään Custom Night. Mennään Custom Night. Se on 20. Mä voitin tän koko pelin, kattokaa. Mulla meni hermo oikeastaan nyt niin paljon. Mä en tiedä miten mä tuun selviin FNAF 2. Jos mun FNAF 1 cheattaa ja mulla on ovet, siinä ei oo ovi, hei. Kattokaa mä voitan heti.
Heti kun talataan. Tää on huijaamista, okei. Joo, tää on. Ei mua kiinnosta. Duh. Tampering with the animatronics. I didn't do shit. They tampered me. Kattokaa, mä voitin Fluffy tossa. Se oli tässä videossa. Se oli... Tää olis mun osalta tästä videosta. Eikös mä haluan näyttää teille hauska nyt ennen kuin mä lopetan tän videon. Hauska easter egg vaan. Eli joo. Kohta tulee video siitä kun mä voitan Fraps 2. No, eli kun mä voitan Fraps 2, mut se olis mun osalta tästä videosta. Moi moi!